voisimme vielä säästää? Voiko lapset tien varteen päästä, kun syksyllä on säkki pimeää? Olis turvallinen koulu tuossa, sinne vois omin jaloin juosta, etkä saa sitä lakkauttaa. Sirpan kanssa töitä painettiin, veroja Vihdin kuntaan maksettiin. Talkooporukoita kerättiin, kunnan rahoja säästettiin. Tässäkö on kiitos kaiken siis? Verrannalla tabletin avasin, esityslistoja yksin selailin. Samat vanhat laskelmat yhä vaan, siellä meidän eteemme annetaan. Sen ei saa antaa turhauttaa. Missä voisimme vielä säästää? Voiko lapset tien varteen päästä, kun syksyllä on säkki pimeää? Olis turvallinen koulu tuossa, sinne vois omin jaloin juosta, että saa sitä lakkauttaa. Sirpan kanssa landelle muutettiin, hermot ei riittänyt jäädä kaupunkiin. Tää tila oli meidän näköinen, kyllä koulu mukavan rauhallinen, uusi alku meille avautui. Sirpan kanssa töitä painettiin, veroja Vihdin kuntaan maksettiin. Talkooporukoita kerättiin, kunnan rahoja säästettiin. Tässäkö on kiitos kaiken siis? Missä voisimme vielä säästää? Voiko lapset tien varteen päästä, kun syksyllä on säkki pimeää?